Teillä on kyllä aika iso perse, mutta minä en pääse tuosta ovesta ulos. Voisitteko työntää minut pihalle tuosta ovesta? Kun se on niin pieni. No, ei varmaan. Katos, kun sulla ovat taka-ajatuksia. No emme kyllä pysty nyt työntämään, meillä ei ole haavista siihen. No mitä sinä sitten haluat? No, minä halusin kyllä ulos mennä, mutta kun en sitten pääse, mutta te saatte kyllä nyt sitten persettä. En minä halua sinun saatanan iso persettä. Hyi helvetti. Miksi hitosi piereskelet saatanasti niin, että kohta kuolee koko kaupunki. No niin, eli siis täällä haisee niin pahalle, että me kohta kaikki kuolemme. Mitä mä en tee mitään paskaa saatana sinulle, kaivele pyllä. Miksi et? Minulla on kyllä niin paljon sitä ulos, että sitä ruoda sataa. En tykkää sitä. Minulla oli ennen kyllä niin hyvä suoli, mutta ui, pieru pääsee kovaa ja voisitteko nyt työntää minut ulos sitä pihalle? No emme kyllä nyt pysty. No, miksi te ette sitten anna minulle pyllyä? Minulla on kyllä niin iso muna. Me voimme työntää sinut ovesta, mutta annat sitten meille persettä. Saatanan inisijät.